Niin, tässä se iltapäivä on ihan mukavasti mennyt tässä vähän pelaillut ja nyt mä oon kattonut tätä Natsio Wild, eli tätä eläinkanavaa, kun mulla on tää kanavapaketissa. Niin, ihan hyvät ohjelmat, sieltä on tullut vähän leijonaa ja muuta systeemiä tossa. Ja tollain tää akku nyt, niin tästä mun piti sanoa, että tollain se lähtee lataamaan noita akkuja. Noita viikonsolille hommattu akut. Joo. Sitten mä ajattelin, että kun kellokin rientää niin pirusti ja mitä sitä laittaisi syötäväksi taas tässä ja oikeastaan mitään keksii ja täälläkin näyttää aika tyhjälle, ei täälläkään ole mitään oikeastaan niinku hirveesti mitään oo. Niin otetaan tätä pakkasesta, vähän siellä on jotakin, siellä olisi jotakin. Mitäs pakkasesta löytyy? Niin katso taas, mitä sieltä löytyy. Eli pakkasesta löytyy. No mainostetaan tässä samalla. Pirkka, ranskan pottuja. Laitetaan tästä vähän sitten uuni. Voidaan laittaa uuni tosta päälle jo. Uuni laitettiin siitä päälle. Upolla mennään. Siitä. Ranskan pottuja. Siitä vähän tällaista grillimaustetta. Noin. Sitten täältä otetaan nyt siinä hetkisen. Noin saatiin se auki, eli meillä on tilliä vähän. Tuli vähän sen tilliä, ei paljon laiteta. Mitäs muuta? Tämmöstä erikoista kasti voidaan laittaa vähän joukkoon. Ja tätä paljon otatte laittaa tästä. Näin. Tosta meni kansi paskaks. Ei se haittaa. Sitten täältä, mitäs täällä, ei täällä muuta oikeastaan hirveesti oo. Pistetään tosta vähän rymisuolaa pikkusen joukkoon kans. Noin, ne on siinä maustetut. Sitten meiltä löytyy tähän kyytipojaks. Ettei syödä pelkkiä ranskalaisia, niin laitetaan Atrian lihapyörykät. Tosta paketti vaan runnotaan. Oho. Kuulee. Osta vaan paketti auki ja jäiset lihapullat joukkoon noin ja sinne vaan lihapullat joukkoon ja se on siinä ja tällaista mättöä sitten näin sunnuntai-iltapäivässä tässä iltana tässä ja sinne vaan ne ja antaa olla siellä ja sitten kello me laitetaan ajastille, tai noin, kun toi piip välkkyy nyt, niin laitetaan se valmiiksi. Takaas taas siinä. Noin. Eli nyt kun tää kello on tässä se ajastaa 30 minuuttia, eli noin on tuolla uunissa joku puoli tuntia, eli tästä se lähtee. Noin. Ja sitten tämä piippaa 30 minuutin päästä, niin tiedetään, että ranskalaiset ovat ja lihapullat valmiita. Joo. Tässä on päivän paras ohjelma sitten. Siellä se on. Päivän paras ohjelma.
näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.